Hei, rakkaat kuuntelijat! Tänään puhumme terveydestä suomeksi. Näytämme, miten puhutaan terveydestä varmasti ja selkeästi. Minä annan monta esimerkkiä ja opimme tärkeimmät lauseet ja sanat. Näin kaikki oppivat askel askeleelta. Kuulostaa hienolta ja luulen, että moni aloittelija pelkää puhua sairauksista. Se on normaalia. Terveys on henkilökohtainen asia, mutta kieli auttaa olemaan avoin. Miksi valitsit tämän aiheen tälle päivälle? Koska terveys koskee kaikkia. Lääkärikäynti, liikunta tai ravinto, puhumme niistä melkein päivittäin. Kun tuntee oikeat sanat, olo on varmempi. Minusta Suomessa on paljon selkeitä ilmauksia, jotka on helppo oppia. Totta. Muistan ensimmäisen lääkäriaikani suomeksi. Olin todella hermostunut. Kerro lisää. Kuuntelijamme tunnistavat varmasti tilanteen. Lääkäri esitti monta kysymystä. Ymmärsin vain puolet. Onneksi hän näytti kuvaa ja saatoin nyökätä. Sen jälkeen opin tärkeitä sanoja kuten päänsärky ja verenpaine. Siitä lähtien olen harjoitellut. Erittäin hyvä esimerkki. Juuri tällaisia tilanteita haluamme tänään helpottaa. Mitä aihetta käsittelet ensin? Suunnitelmassamme on 4 osaa. Ensin lääkärikeskustelu, sitten ravinto, sen jälkeen liikunta ja lopuksi vaikeat aiheet kuten sairaus ja kuolema. Askel askeleelta, ok? Kuulostaa selkeältä. Olen valmis. Täydellistä. Ennen kuin aloitamme, selitän 3 hyödyllistä periaatetta. Oi, jännittävää. Kerro ne, ole hyvä. Ensimmäinen periaate, puhu hitaasti ja hengitä rauhassa. Toinen, toista tärkeät sanat, jotta ne jäävät mieleen. 3, kysy tarkentavia kysymyksiä kuten, tarkoitatteko kipua vai painetta. Näin vältät väärinkäsitykset. Terveysasioissa väärinkäsityksiä ei haluta. Nämä säännöt pätevät kaikissa terveyspuheluissa. Kiitos, tämä on hyvin selkeää. Ole hyvä. Onko sinulla kysymyksiä ennen kuin menemme syvemmälle? Vain yksi. Kuinka sanon kohteliaasti, etten ymmärtänyt? Sano yksinkertaisesti, anteeksi, en ymmärtänyt. Voitteko toistaa? Tai lyhyemmin, vielä kerran kiitos. Mahtavaa, muistan sen. Ehkä kuuntelijamme haluavat harjoitella heti. Sanokaa lause ääneen. Kyllä, osallistukaa, ystävät. Ääneen puhuminen auttaa paljon. Hienoa. Tämä oli johdanto. Kohta aloitamme osan 1, lääkärikeskustelun. Olen innoissani. Ennen kuin aloitamme, haluan kysyä teiltä jotain. Mitkä terveysaiheet tekevät teidät epävarmoiksi? Kirjoittakaa ajatuksenne meille. Voimme käsitellä niitä myöhemmissä jaksoissa. Hyvä idea. Uskon, että kysymykset auttavat myös muita oppijoita. Ehdottomasti. Yhteisö tekee oppimisesta helpompaa. Mika, voitko antaa vielä lyhyen esimerkin helposta terveyteen liittyvästä kysymyksestä? Totta kai. Esimerkiksi, mihin sattuu? Tai, kuinka kauan olet yskinyt? Ne ovat peruskysymyksiä. Näen, että rakenne on usein kysymyssana plus verbi plus subjekti. Se auttaa. Juuri niin. Hyvin huomattu. Palaamme näihin malleihin myöhemmin. Kun haette vettä, toista nopeasti 3 periaatetta. Puhukaa hitaasti, toistakaa tärkeät sanat, esittäkää tarkentavia kysymyksiä. Näin kaikki vahvistuu. Erittäin hyvä, Anna. Oppimistyylisi on esimerkillinen. Ehkä jotkut jo pysäyttävät podcastin toistaakseen. Se on täydellistä. Oletko valmis lääkärikeskusteluun, Anna? Ehdottomasti, Mika.
Luulen, että monet oppijat ovat nyt uteliaita. Hyvä. Kuvittele, että astut vastaanotolle. Mitä sanot ensin? Ehkä sanon, hyvää päivää, minulla on aika tohtori Virtaselle. Täydellistä. Se on selkeä ja kohtelias. Voit myös sanoa, minulla on aika kello 10. Entä jos minulla ei ole aikaa? Silloin sanot, tarvitsen nopeasti lääkärin, tai minulla on kova kipu, voitteko tutkia minut jo tänään? Sinun pitäisi aina pitää Kela-korttisi mukana. Mikä on Kela-kortti? Kela-kortti on muovinen kortti Suomessa. Se kertoo, että kuulut Kelaan. Kela auttaa, kun olet sairas. Se maksaa osan lääkäristä, sairaalasta ja lääkkeistä. Kortti on ilmainen, mutta hyödyllinen. Suomessa jokaisen on mahdollista saada Kela-kortti, jos asuu pysyvästi täällä. Monilla on lisäksi yksityinen vakuutus, mutta se ei ole pakollinen. Kiitos selityksestä. Ilmoittautumisen jälkeen odotan odotushuoneessa. Sitten hoitaja huutaa nimeni. Juuri niin. Kun hän pyytää sinut mukaan, voit sanoa kiitos ja seurata häntä. Nyt olen tutkimushuoneessa. Mitä lääkäri kysyy ensin? Hän kysyy usein, mikä tuo sinut tänne tai mihin sattuu. Vastaisin, minulla on ollut päänsärkyä 2 päivää. Hyvä. Huomaa sana joo. Se näyttää ajan, esimerkiksi jo 2 päivää tai jo eilisestä. Entä jos en ole varma, kuinka kauan kipu on jatkunut? Silloin voit sanoa noin tai luulen jo viikon. Se on ok. Okei, siis noin viikon tai luulen jo muutaman päivän. Oikein. Opit nopeasti. Mitä muita kysymyksiä lääkäri yleensä esittää? Hän kysyy usein oireista. Onko sinulla kuumetta? Syötkö lääkkeitä? Onko allergioita? Myös perheestä. Onko suvussa tällaisia sairauksia? Se on paljon tietoa. Miten voin muistaa sanat? Tee lista. Kirjoita oire suomeksi ja äidinkielelläsi. Lue se ääneen usein ja toista ennen lääkäriä. Hyvä vinkki. Onko esimerkkejä yleisistä oireista? Kyllä. Yskä, nuha, kuume, pahoinvointi, huimaus, ripuli, ihottuma, selkäkipu, päänsärky. On myös murtuma, oksentelu, vilunväristykset ja paljon muuta. Tiedän joitakin, mutta ihottuma ja vilunväristykset olivat minulle uusia. Ihottuma tarkoittaa punaisia läiskiä iholla. Sana on tärkeä. Monilla on joskus ihottumaa. Se voi johtua monesta syystä. Usein se on harmiton, mutta jos se ei katoa muutamassa päivässä tai pahenee, mene lääkäriin. Vilunväristykset ovat kun keho tärisee ja palelee, vaikka ei ole kylmä. Olet peiton alla ja silti paleltaa. Tunnen sen. Vilunväristykset tulevat usein kuumeen kanssa, eikö? Kyllä, se on totta. Kiitos. Mitä sanon, jos tarvitsen reseptin? Voit sanoa, voitteko kirjoittaa minulle reseptin? Tai lyhyemmin, tarvitsen reseptin. Entä jos haluan sairausloman, koska en voi työskennellä? Kysy, voitteko kirjoittaa sairausloman? Moni lääkäri ymmärtää heti. Yleensä lääkäri ehdottaa tätä itsekin. Joskus lääkäri haluaa ottaa verikokeen. Miten hän sanoo sen? Hän sanoo usein, otetaan verikoe, tai minun täytyy ottaa sinulta vähän verta. Kuulostaa loogiselta. Haluuko hän myös mitata verenpaineeni? Kyllä. Hän sanoo, mittaamme verenpaineesi. Sinä vastaat vain, selvä,
tai kyllä. Sitä ei tarvitse pelätä. Miten jatkuu, kun lähden huoneesta? Mene takaisin ilmoittautumiseen. Saat reseptin, lähetteet tai uuden ajan. Sitten sanot, näkemiin. Hyvin selkeää, mitä tarkoitat lähetteillä. Lähete on paperi, jolla lääkäri ohjaa sinut toiselle lääkärille. Hän on silloin erikoislääkäri vaivasi mukaan. Murtumassa hän lähettää sinut esimerkiksi ortopedille, jolla on laitteet luun tarkistukseen. Ahaa, se käy järkeen. Onko sinulla täydellinen esimerkkidialogi alusta loppuun? Kyllä, teksti on edessäsi. Sinä olet potilas ja minä kaikki hoitohenkilö. Aloitetaan. Hyvää päivää, minulla on aika kello 9. Hyvää päivää, rouva Korhonen. Onko Kela-korttisi mukana? On, ole hyvä. Kiitos. Onko sinulla myös lähete omalääkäriltäsi? Kyllä, se on tässä. Hyvä. Istu odotushuoneeseen, kiitos. Kiitos. Rouva Korhonen, tulkaa nyt huoneeseen 1. Huomenta, tohtori. Huomenta. Mikä tuo sinut luokseni? Minulla on ollut kova yskä ja kuume 3 päivää. Onko sinulla myös rintakipua? Vain lievää poltetta hengittäessä. Onko muita vaivoja, esimerkiksi päänsärkyä tai väsymystä? Kyllä, olen hyvin väsynyt ja minulla on päänsärkyä. Hyvä, kuuntelen nyt keuhkosi. Hengitä syvään, kiitos. Selvä. Hengitä vielä kerran syvään. Näin? Kyllä, kiitos. Verenpaineesi on myös hieman korkea. En tiennyt sitä. Se ei ole nyt vakavaa. Pidämme sitä silmällä. Onko tämä jotain vakavaa? Ei, se näyttää infektiolta. Mitä minun pitää tehdä nyt? Kirjoitan sinulle yskänlääkettä. Juo paljon ja lepää. Tarvitsenko sairausloman työhön? Kyllä, kirjoitan sinulle 3 päivää sairauslomaa. Korvaako Kela kulut? Kyllä, Kela maksaa hoidon ja lääkkeet osittain. Paljon kiitoksia. Ole hyvä. Jos olo ei parane, tule uudestaan. Teen niin. Kiitos, tohtori. Pikaista paranemista. Näkemiin. Näkemiin. Mahtavaa. Tämä oli hyvin hyödyllistä. Ymmärsin kaiken. Hienoa. Kuuntelijat, pysäyttäkää hetki ja harjoitelkaa dialogi. Kyllä, ääneen harjoittelu tekee ison eron. Vielä yksi vinkki. Käyttäkää eleitä. Osoittakaa päätä, kun sanotte päänsärky. Se auttaa muistamaan. Hyvä idea. Silloin sana yhdistyy liikkeeseen. Haluatko kerrata tärkeimmät lauseet nopeasti? Mielelläni. Minulla on aika. Mihin sattuu? Kuinka kauan? Tarvitsen reseptin. Näkemiin. Täydellinen yhteenveto. Tähän päättyy lääkärikäyntiosamme. Tunnen oloni jo paljon varmemmaksi. Kiitos, Mika. Eipä kestä. Seuraavaksi puhumme terveellisestä ravinnosta. Jännittävää. Ennen kuin jatkamme, haluan kysyä kuuntelijoiltamme. Oletteko puhuneet suomea lääkärissä? Mikä oli teille vaikeinta? Kirjoittakaa esimerkit meille. Olen varma, että tarinanne auttavat muita. Ja muistakaa, virheet ovat normaaleja. Jokainen askel vie eteenpäin. Nyt puhumme ravinnosta. Oi kyllä, odotan tätä, koska pidän paljon ruoanlaitosta. Hienoa. Terveellinen ravinto on iso aihe Suomessa. Mitä suomalaiset pitävät terveellisenä ruokavaliona? Monet valitsevat tuoreita tuotteita, vähän sokeria ja paljon kasviksia. Terveellinen ruoka on tärkeää keholle. Kasviksia kannattaa syödä paljon, koska niissä on vitamiineja.
Proteiinia tarvitaan lihaksiin ja voimaan. Sitä saa kalasta, munista tai palkokasveista. Kuidut auttavat vatsaa ja niitä on täysjyvässä ja kasviksissa. Hyvät rasvat pähkinöistä, siemenistä tai rypsiöljystä tukevat sydäntä. Sokeria ja valmisruokia kannattaa syödä vain vähän, koska ne ovat usein epäterveellisiä. Tietoinen syöminen on myös tärkeää, siitä puhumme pian lisää. Kuulostaa järkevältä. Mitä sanoja minun pitäisi oppia ensin? Tässä on 5 tärkeää sanaa. Hedelmät, vihannekset, täysjyvä, maitotuotteet, liha. Täysjyvä on leipää, jossa on kokonaisia jyviä, eikö? Aivan. Esimerkiksi täysjyväleipä tai muut täysjyvätuotteet, kuten täysjyväpasta. Rakastan täysjyväleipää avokadolla. Hyvä valinta. Avokado antaa hyviä rasvoja. Miten kysyn kaupassa luomuhedelmiä? Voit sanoa, onko teillä luomuomenoita tai onko tämä lähituotetta? Ahaa, lähituote tarkoittaa läheltä. Oikein. Monet asiakkaat kysyvät juuri niin. Onko tyypillisiä suomalaisia ruokia, jotka ovat terveellisiä? Kyllä, esimerkiksi uunijuurekset, lohikeitto tai perunaruoka. Perunoissa on vähän kaloreita kokoonsa nähden. Se tarkoittaa, että tulet kylläiseksi vähemmällä energialla kuin pastasta. Kalorit ovat myös iso puheenaihe terveellisessä syömisessä. Monet ymmärtävät kalorit väärin ja ajattelevat, paljon kaloreita on epäterveellistä. Ajattelin itsekin niin. Selitä minulle kalorijuttu. Kalorit ovat energiaa keholle. Keho tarvitsee kaloreita työhön, liikkumiseen ja lämpön säilyyn. Monet kalorit eivät ole heti huono asia. Tärkeää on, mistä kalorit tulevat. Ruuat, joissa on hyviä rasvoja, kuten pähkinät, avokado tai rypsiöljy, sisältävät paljon kaloreita, mutta ovat silti terveellisiä. Ne pitävät nälän poissa pitkään ja antavat hyvää energiaa. Liian monet kalorit sokerista ja huonoista ruoista voivat johtaa ylipainoon. Sokeri nostaa insuliinitasoa nopeasti. Sen jälkeen tulee taas pian nälkä ja syö lisää. Pitkällä aikavälillä tämä ei ole keholle hyvää. Siksi pitää katsoa sekä kaloreita että ruoan laatua. Jokaisella on perusaineen vaihdunta, eli kalorit, joita keho tarvitsee levossa. Se on energia, jota keho käyttää, vaikka et liiku paljon. Tämän määrän voi arvioida laskurilla. Silloin tiedät, kuinka paljon kaloreita, rasvaa, proteiinia ja hiilihydraattia tarvitset päivässä. Jos liikut enemmän, esimerkiksi urheilun tai raskaan työn takia, keho tarvitsee lisää kaloreita. Ne lisätään päivittäiseen tarpeeseen. Suosittelen kuitenkin laskemaan nämä luvut vain ymmärryksen vuoksi. Älä seuraa niitä liian tarkasti, joka päivä se voi väsyttää. Terveellisen ruuan pitää olla hauskaa, maistuvaa eikä pakkoa. Ymmärrän. Se kuulostaa selkeältä. Luetellaanpa muutama terveellinen ja maukas ruoka. Mielelläni. On paljon terveellisiä ruokia, jotka ovat myös herkullisia. Esimerkiksi uunijuurekset pienellä rypsiöljyllä ja mausteilla. Puuro kaurahiutaleista, hedelmistä ja pähkinöistä on hyvä aamiainen. Täysjyväpasta kanan ja vihannesten kanssa on täyttävä ja tasapainoinen. Avokadosalaatti tomaatilla ja siemenillä antaa hyviä rasvoja. Riisi jauhelihan ja parsakaalin kanssa on helppo ja ravitseva. Myös perunavuoka fetajuustolla voi olla terveellinen, jos käytät tuoreita raaka-aineita. Terveellinen ruoka voi olla monipuolista ja todella maukasta. Oi kyllä. Tein eilen juuri uunijuureksia. Lisäsin samalla perunoita pellille. Se oli tosi hyvää. Mitä yrttejä käytät useimmiten?
Käytän rosmariinia, timjamia ja persiljaa. Herkullista. Entä juomat? Vesi on paras juoma. Jokaisen pitäisi juoda vähintään 2 litraa päivässä. Unohdan usein juoda. Niin käy monille. Laita pullo pöydälle, niin muistat juoda. Hyvä vinkki. Miten sanon, että haluan vettä ilman kuplia? Sano. Saisinko stilvettä? Kiitos. Ja kuplivalla vedellä tarkoitetaan vissyvettä. Kyllä, tai ihan vain mineraalivesi. Molemmat sanat ymmärretään. Mikä on tyypillinen suomalainen aamiainen? Usein ruisleipä juustolla tai hillolla, puuro tai mysli ja kahvi tai tee. Eikö hillo ole tosi makeaa? On, joten sitä kannattaa syödä vähän. Pieni lusikallinen riittää. Miten sanon, että olen kasvissyöjä? Sano, en syö lihaa, tai olen kasvissyöjä. Entä vegaani? Silloin en syö eläinperäisiä tuotteita. Olen vegaani. Hyvä tietää. Joissakin ravintoloissa on symboleja sitä varten. Totta. Ruokalistassa on usein symboli. 1 lehti tarkoittaa kasvis, 2 lehteä vegaani. Miten voin pyytää vähemmän suolaa? Sano. Vain vähän suolaa, kiitos. Tai voitteko tehdä tämän vähäsuolaisena? Vähäsuolainen, mielenkiintoinen sana. Kyllä, samanlainen kuin vähärasvainen tai sokeriton. Kuulen usein sanan kuitu. Mitä se tarkoittaa? Kuitu on kasvien kuitua täysjyvässä, hedelmissä ja vihanneksissa, ja se auttaa ruoan sulatusta. Miten sanon, ettei jokin sovi minulle? Sano, en siedä tätä. Tai, se aiheuttaa minulle vatsakipua. Tosi hyödyllistä. Onko sinulla vinkkejä ravintolaan? On. Lue lista rauhassa. Kysy, mitä suosittelette, ja kerro toiveesi selvästi. Sitä aion kokeilla. Haluatko pienen roolileikin? Totta kai. Minä olen tarjoilija, sinä asiakas. Hienoa. Aloitetaan. Hyvää iltaa, mitä saisi olla? Haluaisin sekoitetun salaatin ilman sipulia, kiitos. Haluatteko leipää? Kyllä, mutta täysjyväleipää, jos mahdollista. Totta kai. Entä juoma? Suuri stilvesi, kiitos. Tulee heti. Kiitos. Leikki ohi. Se oli hauska ja lyhyt. Rakkaat kuuntelijat, kokeilkaa tätä kotona. Se auttaa paljon. Tunnen oloni nyt varmemmaksi ravintolassa. Hienoa. Lopuksi 3 hyödyllistä lausetta. Olen utelias. Ensimmäinen lause, otan päivän annoksen. Toinen, voitteko tehdä siitä kasvisversion? 3, saisinko laskun? Opin nämä ulkoa. Erinomaista. Tämän myötä päätämme ravinto-osion. Odotan jo liikuntaosiota. Juuri niin. Nyt puhumme urheilusta ja liikkeestä. Mahtavaa, se on lempiaiheeni. Hienoa. Liikunta pitää kehon ja mielen terveenä. Totta. Silti moni ei tiedä, miten aloittaa. Siksi selvitämme tänään tärkeitä sanoja ja lauseita. Mitkä urheilulajit ovat suosittuja Suomessa? Jääkiekko on 1, myös juoksu, pyöräily, uinti ja kuntosali. Hiihto ja salibandy ovat myös suosittuja. Käyn mielelläni juoksemassa puistossa. Mainiota. Silloin varmasti tunnet sanan juoksureitti. Kyllä, juoksureittini on 5 kilometriä pitkä. Hyvä. Muista myös lämmittely ja venyttely. Ne vähentävät loukkaantumisia. Mitä lämmittely tarkoittaa tarkasti?
Kevyt liike ennen treeniä, esimerkiksi hidas juoksu tai käsien pyöritys. Se lämmittää kehon ja riskit pienenevät. Ja venyttelen juoksun jälkeen. Oikein. Sano silloin, venyttelen lihaksiani. Moni aloittelija saa lihaskipua. Kuinka selitän sen? Lihaskipu on särkyä oudon rasituksen jälkeen. Voit sanoa, minulla on kova lihaskipu jaloissa. Onko siihen kikkaa? Kevyt hölkkä ja paljon vettä auttavat. Olen kuullut, että magnesium voi auttaa, mutta en ole varma. Miten motivoidun liikkumaan säännöllisesti? Aseta pienet tavoitteet. Esimerkiksi juoksen tänään 10 minuuttia. Kuulostaa mahdolliselta. Mitä varusteita tarvitsen? Hyvät kengät ovat tärkeimmät. Sano kaupassa, etsin juoksukengät hyvällä vaimennuksella. Vaimennus tarkoittaa pehmustusta, eikö? Aivan. Se suojaa niveliä. Jotkut treenaavat mieluummin kotona. Käytä silloin kehonpainoa. Esimerkiksi punnerrukset, kyykyt, lankut. Lankku on suomeksi kyynärvarsipito. Oikein. Kyllä. Lause olisi, pidän kyynärvarsipidon 60 sekuntia. Onko sinulla esimerkki nopeasta kotitreenistä? Kyllä. 3 kierrosta, 10 kyykkyä, 10 punnerrusta, 20 sekuntia lankku. Se kestää vain muutaman minuutin. Juuri niin. Tärkeää on tehdä se usein. Miten sanon, että treenaan 2 viikossa? Sano, treenaan 2 kertaa viikossa säännöllisesti. Entä jos minulla ei ole yhtään aikaa? Silloin lisää liikettä arkeen. Kävele portaat, kulje jalan, nouse usein seisomaan. Suomessa kuulen usein sanan askeleet. Kyllä, monet laskevat askeleita. Tavoite on 10 000 askelta päivässä. Miten kysyn ystävältä hänen treenisuunnitelmastaan? Kuinka usein treenaat? Tai mitä lajia teet nyt? Hyviä kysymyksiä small talkiin. Täsmälleen. Urheilu yhdistää ihmisiä. Minulla on vielä kysymys kuntosalista. Anna tulla. Miten kirjaudun vastaanotossa? Sano. Haluaisin varata kokeilutreenin tai olen kiinnostunut jäsenyydestä. Entä miten kysyn tunneista? Onko teillä joogatunteja tai milloin zumba alkaa? Entä uinti? Rakastan vettä. Uimahallissa sanot 1 uintilippu kiitos tai onko nopea rata? Mikä on se lauta apuna vedessä? Se on uimalauta. Kysy vain, saanko lainata uimalaudan? Mahtavaa. Onko sinulla turvallisuusvinkkejä? Juo riittävästi, kuuntele kehoasi ja pidä taukoja. Kuulostaa loogiselta. Mieluummin hitaasti enemmän. Aivan. Sano itsellesi, tänään vähän, huomenna vähän enemmän. Näin motivaatio pysyy. Ja muista ilo. Valitse laji, joka oikeasti innostaa. Tanssin mielelläni. Lasketaanko sekin urheiluksi? Ehdottomasti. Voit sanoa, käyn tanssikurssilla kerran viikossa. Täydellistä. Tunnen oloni jo energisemmäksi pelkästä puheesta. Siinä on positiivisten ajatusten voimaa. Ehkä kuuntelijamme haluavat nyt nousta ja venytellä. Hyvä idea. Annamme teille 5 sekuntia. 1, 2, 3, 4, 5. Hyvin tehty. Tuntuuko olo virkeämmältä? Kuunnelkaa tarkasti, sillä kohta tulee pidempi esimerkkidialogi. Oi, jännittävää. Olen salin valmentaja. Sinä olet asiakas. Valmis? Kyllä, aloitetaan. Hyvää päivää, tervetuloa kuntosalille. Mikä on tavoitteesi? Hyvää päivää.
Haluaisin vahvistaa selkääni ja parantaa kestävyyttäni. Erinomaista. Onko sinulla kipuja tai terveysongelmia nyt? Ei suuria, vain joskus selkä kipuilee istumisesta. Se on hyvin yleistä. Kuinka usein voi tulla treenaamaan? Voin tulla 3 kertaa viikossa. Hienoa. Teemme sinulle ohjelman. Aloitamme aina lämmittelyllä, esimerkiksi pyörällä tai juoksumatolla. Kuulostaa hyvältä. Sen jälkeen teemme selkävoimaa ja myös vatsaa ja jalkoja. Se parantaa ryhtiä. Täytyykö minun käyttää isoja painoja? Ei, aloitamme kevyillä painoilla ja keskitymme oikeaan tekniikkaan. Selvä. Mitä teemme treenin lopussa? Lopuksi venyttelemme, jotta lihakset pysyvät rennossa. Tarvitsenko erityisiä vaatteita tai välineitä? Mukava urheiluvaate riittää. Tärkeintä on vakaat kengät. Selvä, kiitos selityksestä. Eipä kestä. Nähdään maanantaina kello 8. Nähdään maanantaina. Odotan jo. Kuuntelijat, harjoitelkaa dialogi ääneen. Vaihtakaa rooleja, niin molemmat osat sujuvat. Huomaan, että sanavarastoni kasvaa. Mahtavaa. Lopuksi kokoan tärkeimmät sanat lyhyesti. Mielellään. Lämmittely, venyttely, lihaskipu, juoksureitti, kokeilutreeni, askeleet, kuntosali. Kertaan ne mielessäni. Kaikki tallessa. Hienoa. Tämän myötä olemme urheiluosion lopussa. Luulen, että loimme hyvän pohjan. Ehdottomasti. Seuraavaksi puhumme herkistä aiheista, eli sairaudesta ja kuolemasta. Niistä puhutaan harvoin, mutta on tärkeää osata myös nämä sanat. Se on vakavaa, mutta tärkeää. Monia pelottaa nämä sanat. Miten kerrot vakavasta sairaudestasi tai puhut ihmiselle, joka kärsii sairaudesta? Miten aloitan tällaisen keskustelun? Ole rehellinen ja rauhallinen. Esimerkiksi en voi hyvin tai olen huolissani terveydestäni. Jos asia on vaikeampi, sano olen saanut vakavan diagnoosin. Diagnoosi on lääkärin tulos, eikö? Kyllä. Muita sanoja ovat terapia, hoito ja ennuste. Ennuste tarkoittaa paranemisen näkymää. Aivan oikein. Miten selitän kroonisen sairauden? Sano, sairauteni on krooninen eli pysyvä. Entä jos joku kysyy, voiko auttaa? Vastaa avoimesti. Kiitos, tarvitsen nyt rauhaa tai auta kauppa-asioissa, kiitos. Se on selkeää ja ystävällistä. Omaisille osanotto on tärkeää, esimerkiksi lämmin osanottoni. Tai olen kanssasi surussa. Hyvä. Vältä latteuksia kuten kyllä se siitä, jos ne eivät sovi. Ymmärretty. Miten puhun kivusta? Esimerkiksi kipu on voimakas tai kipu on siedettävä. Sairaalassa käytetään usein asteikkoa 1–10. Mitä sanon, jos joku on kuollut? Monet sanovat, hän nukkui rauhallisesti pois tai suoraan hän kuoli. Nukui pois kuulostaa lempeältä. Juuri niin. Valitse sanat, jotka sopivat sinulle. Miten ilmoitan muistotilaisuuden? Sano. Muistotilaisuus on perjantaina kello 11. Entä jos en pääse paikalle? Voit kirjoittaa. Valitettavasti en pääse, mutta ajattelen teitä. Se on kohteliasta. Toinen tärkeä lause vierailulla. Haluatko puhua asiasta? Näin annan toiselle valinnan. Aivan. Kunnioitus on tärkeintä ja oikeat sanat voivat lohduttaa. Minulla on henkilökohtainen kysymys. Ole hyvä.
Miten lohdutat ystävääsi? Kuuntelen ensin. Sitten sanon lyhyitä, selkeitä lauseita, kuten olen tässä tai voit luottaa minuun. Sen otan tavoitteekseni. Vinkki kuuntelijoille. Harjoitelkaa etukäteen. Sanokaa surulliset lauseet ääneen. Silloin tunnette olonne varmemmaksi. Hyvä neuvo. Harjoittelen heti. Setäni on vakavasti sairas. Erittäin hyvin sanottu. Miten kysyn sairaalan vierailuajoista? Sano. Milloin on vierailuaika? Entä jos haluan tuoda kukkia? Sano. Saanko tuoda kukkia? Teho-osastolle kukkia ei aina saa tuoda. Oikein. Siksi kannattaa aina kysyä. Miten kerron huonot uutiset puhelimessa? Aloita rauhallisesti. Minun täytyy kertoa vaikea asia. Sitten tauko. Kyllä, jotta toinen voi valmistautua. Huomaan, että selkeys auttaa. Täysin totta. Epäselvyys tekee asiasta vaikeamman. Voiko huumorilla olla paikka? Kyllä, mutta vain varovasti, ja jos molemmat kokevat sen hyväksi. Ymmärretty. Haluatko kerrata tärkeimmät lauseet? Kyllä. En voi hyvin. Ennuste on vaikea. Lämmin osanottoni. Milloin on vierailuaika? Loistavaa. Käsittelimme monia herkkiä kohtia. Tunnen oloni paljon varmemmaksi nyt. Hienoa kuulla. Luulen, että se oli hyvä lopetus. Niin on. Se kokoaa ajatuksemme. Nyt on hyvä hetki tiivistää. Teenko lyhyen yhteenvedon? Kyllä, kiitos. Tiivistelmä auttaa kaikkia. Tänään kuljimme helpoista lääkärikäynneistä vaikeisiin keskusteluihin. Ensin opimme ajan varaamisen, vaivojen kuvaamisen ja reseptien pyytämisen. Sitten puhuimme ravinnosta, lähiruoasta, kasvispyynnöistä ja kohteliaasta tilaamisesta ravintolassa. Seuraavaksi käsittelimme liikuntaa, lämmittelyä, venyttelyä, lihaskipua ja pieniä treenitavoitteita. Viimeisessä osassa puhuimme sairaudesta, kivusta, kroonisista diagnooseista, osanotosta ja muistotilaisuuksista. Punainen lanka oli rauha, rehellisyys ja aktiivinen kuuntelu. Jos toistit esimerkit ääneen, osaat nyt puhua terveydestä suomeksi varmemmin. Käytä sanoja oikeissa tilanteissa, harjoittele ystävien kanssa ja älä pelkää virheitä. Jokainen askel vie kohti sujuvaa Suomea. Pysy mukana, ole utelias ja pidä huolta itsestäsi. Kiitos Mika tästä selkeästä yhteenvedosta. Ole hyvä, oli ilo käsitellä aihetta kanssasi. Minustakin. Opin paljon ja tunnen oloni motivoituneeksi. Rakkaat kuuntelijat, kiitos tarkkaavaisuudestanne. Toivomme, että saitte monta hyödyllistä lausetta. Harjoitelkaa niitä, puhukaa ääneen ja jakakaa kokemuksenne meille. Tarinoistanne on apua myös muille oppijoille. Tämän päivän keskustelu oli intensiivinen, mutta tärkeä. Kyllä. Kiitos, että saimme puhua avoimesti. Nyt on aika sanoa hei hei. Pysykää terveinä ja optimistisina. Ja jatkakaa uteliaina suomen kieleen. Nähdään seuraavalla kerralla. Kuulemiin.